pääsinkin jo tässä kisapaikalle ja tuossa niin takana niin Hopi Havi Barcelonasta. Siellä on vielä tuota niin huomennakin kilpailu, niin kunhan tuota niin tästä päivästä selvitään, niin tämä matsesta selvitään, niin sitten pitää saada Havi vielä toisen kerran painoihin sitten vielä tälle illalle. Mutta niin tuota, tässä on semmoinen ehkä noin puolisen tuntia matsiin, niin me palaan ottamaan sykkeitä ja sitten päästään taas nahistelemaan. Kyllä nyt on voittaminen pirun hankalata. Kaksi matsia tänään. Hävisin ensimmäisen 2-1 ja toisen hävisin sitten 1-0. Ei vaan jotenkin saanut tiukkoja matseja nyt kyllä käännettyä itsellensä, että niin ei kyllä on tässä kevään aikana järjestäessä mennyt aina vastustajalle. Harmittaa kyllä ihan pirusti. Mutta niin, onneksi Xavi tuolta pääsi finaaliin ja nyt sitten tuota niin neljältä niin on Xavin matsi ja minun pitää saada se vielä sitten täksi illaksi vielä painoihin, niin tässä saattaa tulla pieniä probleemia tuon aikataulutuksen kanssa, mutta niin koetetaan parhaamme. No niin, sen lisäksi, että niin tänään on matsattu, niin Havi oli vielä sen verran hullu, että niin se meni sitten vielä kilpailemaan huomiseksi niin aikuisiin. Eli kahtena päivänä peräkkäin ja kaksi peräkkäistä painonpuolitusta. Justiinsa päästiin painoihin. Kova ukko, ei voi muuta sanoa. Pikkusen tosi esäli tietenkin, mitä nyt pystyy sitten tässä painopuolituksessa, mutta niin oli kyllä mukavaa huomata, että niin onnistui kaikki, mitä yritettiin ja temput, mitä tehtiin, niin on kyllä mukava nähdä, kun toinen onnistui. No niin, yöuli on nukuttu ja on vähän jäsennelty ajatuksia ja fakta on tietenkin se, että tässä on jonkunlainen tappioputki niin tuota meneillänsä ja tuossa itse asiassa muutama vuosi sitten, kun ruskeudun siinä kilpailin, niin siinä oli kans itse asiassa muutama aika tahmea tuota niin vuosi kilpailullisessa mielessä. Niin, valitettavasti niin tilanne on tuttu, mutta niin hyvä puolihan tässä on se, että niin onpa näistä samasta tilanteesta päästy jo kertaalle uloskin, niin toivottavasti sitten tuota niin ulkopuolisen avun turvin, niin tästä nyt sitten päästään mahdollisimman nopeaa yli ja käännettyä kelekka. Toivottavasti vielä ennen seuraavaa viikonloppua, kun on seuraavat kilpailut silloin. Mutta niin. On se aina henkisesti vähän harmittavaa, että siihen panostat pirusti tähän tekemiseen ja sitten tulee monta epäonnistumista putkeen, niin se valitettavasti mahdollisesti ruokkii sitä negatiivista virettä. Ja tietenkin se toimii toisinpäinkin sitten, että sitten kun onnistuu, niin sitten taas se ruokkii sitten taas sitä positiivista virrettä, niin yritetäänpä tässä nyt sitten tuota, niin kääntää tätä kelekkaa toiseen suuntaan. Uusi päivä ja uudet kujet. Taas ollaan lentokentällä ja tässä on sitten kohteena Ateena. Ateenassa on tarkoitus olla torstaihin asti ja siellä me ollaan sitten tuolta niin yhdellä Hilti-salilla seminaari ja sitten siellä on vielä tuota niin ystävällistä porukkaa, että niin siellä yksi sitten henkilö majoittaakin minua sitten vielä koko tämän reissun ajan, mikä on tietenkin pirun mukavaa ja taas huomaa, että niin kuinka auttavaisia mukavia ihmisiä tässä lajin parissa oppi. Ja ei siinä mitään tuota, niin eipä sitten kuvaile vielä lisää tavaraa taas sitten, kun on kuvattu.